Joo, tosiaan. Työnsin tosiaan hapaneerosipsiä terskaan. Vois seuraavaksi työtä perseeseen. Kun tulee hyvää videota ja silleen. Äskettäin työsi koko huoneen tavarahousuihin. Ja nytten kaadoin nämä kaikki vanhassa housuun. Jotkut kusee housuun, mutta minäpä kusen hapaneeroa housuun. Tai paperia. Minulta löytyy housusta kaikki. No, mutta tänään olisi testissä. Tosiaan seuraavaksi teippaamme kyrpämme ilmastointiteipillä.